Morjesta. Jatketaan taas tän Infinite Bafflen parissa. Tänään olisi tarkoitus tutkia, millaista impedanssikäppyrää me saadaan tällä. Eli me mitataan tuolta amperit ja voltit. Ja niistä me saadaan selviä sitä impedanssi. Ja sitten nähdään, minkälainen impedanssikerroin tällä Infinite Bafflella on. Eli mä tänne vaihoin kytkyn jo yhteen ohmiin. Eli tässä oli ennen 4 ohmin kytky ja nyt on 1 ohmi. Eli tässä meni ennen, tämä oli ennen kelat oli sarjassa ja sitten meni vahvistimelle. Nyt nämä on rinnan. Eli tää tulee hyppypiikottaja toiselta kelalta vaan toiselle. Eli noin yksinkertainen homma. Sitten olisi tarkoitus kytkeä tuo 6,5 tuuma Ground Zeron passo tämän Dayton Audion kaveriksi. Eli tarkoitus olisi kytkeä tuo, toistaa pelkästään korkeat taajuudet ja tämä matalat. No joo, mä tein YouTubeen Sine Sweepin 0-100 Hz, niin muikin tätä voi käyttää sitä samaan tarkoitukseen tai mihinkä ikinä haluaakaan. Niin laitetaan se nyt soimaan, niin siinä vaihtuu taajuus aina sekunnin välein, niin se on aika helppo. Siitä sitten saa se käppyrä irti. Mutta joo, laitetaan se soimaan ja tutkitaan täältä sitten noita ampereita ja voltteja. Jossain 20 Hz tuntumassa näytti oleva korkea impedanssi. Ja sehän on niinku suljetuskotelossa tavallaan se viri, missä on korkea impedanssi. Eli se on periaatteessa niinku tämänkin viri sitten siellä jossain 20 tuntumassa. Mutta joo, käydään kattoo vähän tarkemmin. Mä tein koneella semmoisen jonkun näköisen käppyrän tuosta, niin nähdään, että minkä näköinen se imppikäyrä siellä on. No niin, tässä meillä näkyy tämä mun väsäämä imppikäyrä. Eli tällä on impedanssi näkyy tuossa vasemmalla ja alhaalla näkyy taajuudet. Eli mä mittasin nämä 5-80 Hz. Eli vahvistin meni tuonne 5 Hz asti ja sitten mulla oli suorot auki, niin mä päätin lopettaa tuohon 80 tämän testin tästä. Eli täällä tuo matalin impedanssi oli 36 Hz ja se oli 1,5 ohmia ja täällä oli korkein impedanssi, tämä piikki täällä 19 Hz ja tää oli 3,3 ohmia. Ja sitten täällä alempana täällä meni matalemmalle täällä jossain alle 10 Hz, mutta mä veikkaan, että nämä on vain jotain virheitä nää täällä näin ja muutenkin tommosia taajuuksia ei tule ikinä soitettua, niin näillä ei ole niin merkitystä noilla alle 10 Hz taajuuksilla. Mutta joo, tässä on vieressä tämmöiset
suletun kotelon ja refleksikotelon. Tämmöiset impedanssikäppyrät myös, niin mä huvikseen tähän viereen otin nää. Eli tää on hyvin tämmöisen suletun näköinen, tää Infinite Baffle käppyrä. Eli tässä on tämmönen yksi piikki. Tässä tapauksessa on 19 Hz, on tosi matala, mutta silti. Ja täällä on jotain pientä virhettä näkyy täällä sitten. En tiedä mistä nämä sitten tulee. Eli käytännössä tuo meidän viritystaajuus, tai no voiko se nyt siksi sanoa, mutta kumminkin, niin se on täällä meillä nyt 19 Hz. Ja no kun otan täältä nämä suljetu ja refleksikäppyrät, mitkä tänne on piirretty. Refleksin kotelon viri, se on näiden kahden nyppylän välissä, tämä matalin kohta, eli se on tässä kohtaa. Eli tämän refleksikotelon viri, mikä tähän nyt on piirretty, niin se on 25 Hz, eli se on tuossa kohtaa. Ja tuon suletun kotelon, tämän punaisen käppyrän, no viri tai no miten nyt voikaan sanoa, mikä se nyt onkaan, niin se on tuolla noin 30 Hz näköjään tässä tapauksessa. Sitten tässä alapuolella näkyy näitä virrankulutuksia, jos jotakin kiinnostaa katsoa. Eli se on niin kuin tavallaan käänteinen näihin käppyröihin verrattuna, tämä virrankulutus sitten. Tässä on suletu ja tämä on refleksi. No joo, tuosta käppyristä saatiin sen verran selville, että tää tykkää toistaa aika matalia taajuuksia, tää Infinite Baffle, eli se nyt on niinku aivan satavarma juttu ja korkea taajuuksia täällä on turhaa yrittää odottaa näköjään. Ja sen takia meidän pitää kytkeä tää toinen passu tänne korkeille. Eli kytketään se seuraavaksi, mutta sitä ennen haluttiin nähdä, miten noita matalia taajuuksia tulee. Eli katsotaan äänenpaineen mittarilla 0 Hz ylöspäin, jonnekin vähän ylemmäs asti, että millaista äänenpaineen lukevaa me saadaan tällä näin. Eli tässähän oli se impedanssipiikki, oli 19 Hz, niin mä veikkaan, että jossain sen lähellä tulee tämän se paras äänenpaineen luku. No niin, sitten lähdetään taas testaamaan äänenpaineita. Kokeillaan ekana ihan näin sulettuna ove kiinni ja sitten avataan toinen ovi ja katsotaan vaikuttaako se mitään. Mä veikkaan, että vähän luku nousee kun ove avaa, mutta pianhan se selviää. Mutta juu, lähdetään liikkeelle tuolta ihan 0 Hz asti ja mä otan suurin piirtein saman volyymin, mikä oli viime testissä. Että tämä pitäisi olla nyt vähän lujempaa, mutta ei nyt hirveästi. No katsotaan nyt. Tää mittari menee tonne 5 Hz asti. Se matalempaa tää ei näytä. Nyt taas alkaa haisemaan tuo passo jo. Se ei tykkää yhtään noista korkeista. Tosiaan täällä on suorot nyt vieläkin auki täysin, eli se ottaa tuo korkeakin aivan täysiä. Ja tuo näköjään tuo piikkiluku lähti vähän tavallaan nousemaan tuolla korkeammalla taajuuksilla jo. Eli sellainenkin jännä huomio tuli nyt tehtyä. Mutta joo, 129, 16 Hz, aika matalaa. Mutta tosiaan niinku tuo hajun perusteella jo pitää kyllä sanoa, että sinne menee liikaa tehoa noilla korkeataajuuksilla niinku huomattavasti. Eikä se passo se nyt huomaakin, että se passo ei heilu yhtään niillä korkeataajuuksilla. Se on niinku täysin paikallaan, eli se on periaatteessa vaan pelkkä vastus silloin se kela siellä. Eli se ei jäähdy niinku ollenkaan millään lailla. Ja se on tässä nyt se niinku ongelma. Eli mä oletin, että
Tästä tulee semmonen ongelma, että korkeataajuuksilla tuo passo heiluu ihan hulluna siellä, kun siellä ei ole mitään kontrollia. Mutta se pysyykin täysin paikallaan, niin se tuottaa meille nyt se ongelman sitten. Eli tähän on niinku pakko laittaa toinen passo kaveriksi, että niinku tällä saa ylipäätään niinku mitään järkevää niinku soittokaistaa aikaiseksi. Mutta joo, seuraavaksi sitten se ovi auki testi. Uutta testiä vaan tää ovi auki. Mä veikkaan, että tää soi jonkun verran paremmin näin. Tai ainakin näin niinku korvakuvolta kuulostaa selvästi paremmin soiva. Ovi auki tai sitten tuo kattoluukku tosta auki. Mutta joo, lähdetään testaamaan tästä vaan suorilta käsiin. Ainakin penkki heilu, jos ei mitään muuta tapahdu. Joo, kyllä paremmin soi. Joo. Sanoisin, että paremmin kyllä soi näin ovi auki kyllä. Ja tuo taajuus oli niin korkeammalla 81 Hz, niin se kuulosti jo huomattavasti järkevämmältä kuin tuo aikaisempi. Että joo, kyllä yllättävänkin iso vaikutus tuolla ovella vaan on, kun pystyy hengittämään tää auto tältä paremmin. Mutta joo, seuraavaksi sitten laitan sen toinen passo tuonne kiinni ja katsotaan, että vaikuttaako se mitään näihin käppyröihin. No joo, eli ihan selkeästi meidän pitää saada tältä passolta nyt tehoa pois ylemmiltä taajuuksilta, sitten lisää tehoa niille matalille taajuuksille. Eli meidän pitää suorattaa niitä ylempiä taajuuksia nyt pois sieltä niin. Pitää nyt katsoa, miten mä sen teen. Ja sitten niille ylemmille taajuuksille laitaan tämä. Mutta tässä meillä tulee sitten semmoista ongelmaa, että miten mä saan suorot tehtyä. Elikkä mä saan tehtyä suorot pelkästään vahvistimenta tälle. Ja mulla ei täällä vahvistimessa ole oikeastaan minkäännäköisiä suotoja. Jos saa pelkästään niinku low pass filterin tai high pass filterin päälle, se oli 80 Hz muistaakseni se taajuus siinä, rajataajuus. Että mihinkä saa niinku säädettyä. Eli mä tein nyt semmoisen ratkaisu, että me laitaan tämä RCA:n kautta normaalisti soittimelta. Ja tämä toinen me laitaan takakaiuttimilta, eli näiltä, mikä täällä on. Tämmöisellä linjamuuntimella. On tässä joku halvis linjamuunni, ihan joku tämmönen peruslinjamuunni. Niin me laitaan ne takakaiuttimilta. Sitten mä saan sieltä laitettua sitten suodot. Tai meidän tarvitsee pelkästään saada se subsonikki tai niinku HPF, tai te saa takakaiuttimille, ettei tue toista liian matalia taajuuksia. Sitten tällä me saadaan leikattua sinne 80 Hz tällä vahvistimella. Ja sitten tuo soittimen homma, no se nyt saa sulta soittimelta säädettyä vaan se LPF:n sitten. Mutta katsotaan niitä nyt seuraavaksi. Mä nyt alkuun testaan tämmöstä, että mä pistin täältä vahvistimelta. Täällä näkyy nämä suorat, eli high, eli tää on niinku subsonikki, niin se on tuolla 5 Hz, niin kuin se olikin. Sitten mä säädin tuon lown, eli low pass filterin tuonne 50 Hz. Eli se nyt pitäisi näiden mukaan toistaa 5-50 Hz. Tämän vahvistimen nyt. Ja sitten täältä soittimelta, mulla on onneksi tässä aika hyvät nuo suorot tässä soittimessa, niin saadaan täältä tehtyä sitten ja takakaiuttimen suorat sitten hyvin, mutta tässä on tää suppari nyt ekana.
Ehkä mä pistin täältäkin ton 50 tänne. Kokeillaan nyt aluksi näin, että miltä se vaikuttaa. Ja tätä voi sitten siirtää, jos niinku on tarvetta. Ja tätä me saan vielä paremminkin säättyä sitä sitten kohta, kun mennään kattoo. Sitten täällä Rearissa meillä on sitten se mun pieni Ground Zeron suppari. Eli otan tuota Rearia, eli tää on nyt läpi menee täältä signaali. Niin muutetaan tämä nyt tänne. Mistähän taivaasta me haluttaisiin laittaa se? Laittaako jostain 40. Siinä on 40 viri, niin se periaatteessa voisi mennä tuonne 30 asti, mutta tuo olisi vähän parempi. Tuo olisi paremman näköinen, pitäisi 30 tänne. Juu, no kokeillaan tuo 40 vaikka. Jos nyt tulee kauheita droppia tonne johonkin, niin sitä voi tätä säällä sitten. Mutta periaatteessa kyllä menisi tuonne 30 asti myöskin. Elikkä nyt meillä menee tuo suppari, isompi suppari, menee tonne Infinite Baffle, menee 50 Hz asti ja ei ole mitään HPF, eli se toistaa niin kuin 5 Hz asti, mihinkä tämä vahvistin täällä meni. Sitten tämä Reari, niin tämä meillä nyt on sille mun pikkusupparille, niin tämä toistaa 40 Hz ylöspäin sitten 80 Hz asti, minkä se vahvisti on säädetty. Sitten jos tulee tarvetta paremmille tai niin kuin tarkemmille noille suodoille, niin täällä on tämä parametrinen eku. Niin täältä me saan laittua huomattavasti tarkemmin näitä. Kokeillaan vaikka laittaa supparia täältä näin. Tää on taajuutta ja täältä pitää ottaa varmaan, jos mä otan supparia laittaa, niin laittaa high passi vaikka tosta. Ja täältä me saadaan, täältä saadaan aika hyvin säädettyä. High passi me ottais tonne. Tätä ei näköjään saa alle 19. Tämä on siinä mielessä vähän huono. Sitten jos me ottais niin tässä on vain yksi piste, me ei saa säädettyä, kun tähän pelkästään high passi tai pelkästään low passi. No tuopas on huono homma näköjään. Miten se näin voi olla? Miten se Reari? Eikä takakaiuttimia. Tällä me saadaan säädettyä molemmat ilmeisesti. Elikkä ainoastaan high passi. Eikä me ottais tänne saada justiin vaikka joku 39 tai jotain semmoista ja vähän jyrkemmäksi. Ja sitten jos me laittaisiin tää niinku supparille pelkästään, niin me voitaisiin tähän laittaa sitten low passi. Ja laitetaan se vaikka jonnekin, no jos meitä 80 tai jotain mietittiin, niin se olisi niinku ton näköinen sitten käppyrä, mikä tulisi. Mutta joo, tässä näköjään supparille tänne ei saa laittua näköjään molempia ollenkaan, että saa pelkästään yhden suodon vaan, vähän huono homma. Mutta joo, jatketaan nyt tästä. Mä käyn kytkemässä nuo ja laitan sitten tää Sinuswippi soimaan ja katsotaan miltä vaikuttaa. No niin, nyt olisi kaikki täällä kytkettynä. Eli tää menee 5-50 Hz ja tuo menee 40-80 Hz. Muistaakseni. Tää tuli tää linjamuun, niin vaan noihin takakaiuttimiin, mikä täällä on. Ja täällä on LPF päällä tuolla ja se on 80 Hz tuolta noin. Nyt sen pitäisi niinku soija aika hyvin ja mä ton tason säädin jo niinku maksimille. Elikkä, tai niinku miten paljon tää nyt pystyy hengittämään, tää on portti. Tää on liian pieni jo. Mä tossa vähän testailin jo niin, että jos tälle laittaa niinku maksimitehot tuosta vahvistimesta, niin silloin tuo portti ottaa tuolla vastaan jo. Elikkä tähän pitäisi melkein laittaa isompi suppari sitten jo kaveriksi. Mä mietinkin jo, että pitäisikö ottaa tuohon 8-tuumainen tuohon viereen. Mä otan tuo 6,5 pois ja tekis tuohon lisäosan vaan. Leivän tästä koko alueen niin tämmöiseksi suurin piirtein ja tuohon vaan isompi suppari sitten. Jos tuntuu, ettei se ole tarpeeksi lujaa. Mutta joo, pitää nyt miettiä. Mutta joo, minä nyt katsoa sitä äänenpainemittaria, että millaista lukemaa sitä nyt irtoaa sitten.
No niin, nyt ollaan tässä testausvalmiudessa molemmilla passoilla. Eli nyt on molemmat siellä toiminnassa. Lähdetään testaamaan tällä SciencePipillä vaan ja katsotaan minkälaista kaistaa nyt saadaan sitten pihalle. No on säättynyt suurin piirtein samalle tasolle nuo vahvistimet. Tai siis sen pienen vahvistimen mukaan. No joo, tosi pahan droppi tuli tuohon keskelle. 113 desibeliä vaan, tuli 46 hertsiä. Eli oiskohan nuo supparit mulla nyt vasta vaiheessa. Tää on muuten ihan hyvän näköinen käppyrä, mutta justiin tuo, mistä tuo jakotaajuus tuolla on, niin tuo kohta on näköjään aika pahan näköinen. Eli mä kokeilla vaihtaa ton supparin tuolta saa vaihtua sen vaiheen soittimelta vaan, niin laittaa sen supparin siihen reversed. Eli tavallaan mulla on sen tuo nyt ihan normiasennossa. Sen soittimen mukaan mä vaihdan siihen reversediin, niin katsotaan jos se auttaisi. No niin, sitten uutta testiä, jos nyt toimis. Eiköhän ainakin paremmin ajattelisi toimiva. Nyt oli nätti kaista, erittäin hyvän näköinen. Eli nuo supparit oli tuolla vastavaiheessa vaan ja sen takia se ei toiminut tuolla ekalla kerralla. No niin, ja nyt on niinku tosi nätin näköinen tuo kaista, että tuo on niinku 130 desibelin tuntumassa. Tuommoinen noin on, niin tuo on aika hyvä, mutta mulla on tuo supparin taso tuolla aika pienellä vielä. Ja ei nyt aika alkanut niinku yhtään haisemaan, kun saatiin rajattua niitä korkeita pois sieltä. Eli mä saisin supparille vielä lisää tasoa niin ruuvattua, mutta sitten tuolle pienemmälle supparille mä en saa enää yhtään tasoa, se on ihan niin täysillä nyt siellä. Niin paljon kuin uskaltin vaan laittaa, niin mä laitoin, että se on nyt niin kaikki teho pihalle. Ja se porttikin siellä pitää aika moista mekkalaa jo, että portti on liian pieni, eikä sitten tehokanta enempää laittaa sen takia. Mutta joo, ihan niin kuin huomattavasti parempi niin kuin nyt on, mitä yhdellä passolla, ihan järkyttävä ero.
Kokeillaan huvikseen vielä ovi auki, eli mä voisin tuon oveen, että saadaanko lisää lukemaan. Eli nyt tuli 131.33. Nyt on tuossa ovi auki ja kokeillaan laittaa tätä alusta uusiksi tää, niin voidaan vähän paremmin tätä voi tulla. No joo, 133,99 desibeliä, 21 hertsiä. Joo, aika melkoista. Saatiin heti vähän lisää lukua, mutta tonne kyllä varmaan kärsisi tehoa pistää vielä enemmän. Varsinkin tuolla noin matalataajuudella, niin siellä oli se impedanssi niin korkea, että varmasti kärsisi laittaa kuinka paljon lisääkin tehoa. Eli kyllä 140 desibeliä voisi olla mahdollista soittaa tämmöisellä Infinite Bafflella näköjään, tai tällä mun nykyisellä systeemillä. No joo, tuo toisen passon lisäys oli ihan älytön parannus tähän systeemiin. Eli en mä olisi varmaan ikinä saanut toimia pelkästään tällä yhdellä passolla näin hyvin, miten tämä nyt kahdella toimii. Tämä on niinku ihan älyttömästi parempi nytte. En tiedä auttaisiko se, jos mä sitä reikää saisin vähän isonnettua sitä varapyörämontusta. Ehkä sillä mä saisin vähän sitä kaistaa ehkä laajennettua, en tiedä miten se toimii. Ehkä sitä voi kokeilla sitten joskus. Mutta joo, katsotaan nyt mitä seuraavaksi tähän keksitään, mutta nyt tää on jo yllättävänkin toimiva systeemi, että eli kahden passon setuppi on näköjään aika niinku välttämätön, jos haluaa niinku Infinite Bafflea käyttää. Mutta joo, kyllähän tää toimii ja matalat tulee ihan järkyttävästi, mutta korkeissa jäätiin ihan radikaalisti kyllä. Niin kuin tommoselle pikkupassolle. Niin kattokaa nyt miten pieni. Verrakkaa nyt näitä. Jotenkin vaikea ymmärtää, että miten tuo toinen ei toista korkeata juuri mitenkään. Tai toistihan se jollakin lailla, mutta alkupasso heti haisee ihan tajuttomasti, kun se ei liiku ollenkaan. Et sehän se ongelma oli. Mutta joo, jatketaan tästä. Pitää katsoa mitä keksii seuraavalla kerralla tähän parannusta sitten. Morjens!